Joo, aamu alkaa lahopuun kaadolla. Kallellaan tonne saunarakennukseen päin. Ja täällä tyvessä, täällä on aika pehmeä olosta kuin kirvelä kokkeella, mutta tässä ylempänä niin tää oli vähän kovempaa. Niin pitää tästä saada. Sinne laitettiin tuo saksi, koukku ja veto laitetaan sitten tieltä. Niin saadaan voimaa pois tuolta saunarakennuksen katolta päin. Ja kaatosuunta olisi sitten tuonne. Niin sitten tehdään tähän köyteen hyvin yksinkertainen solomu. Sen kasilenkki. Pyöräytetään kerran kaikkien alta. Ja sitten kerran tästä kasilenkistä. Ja vedetään kiinni. Tää veto kestää kolmeen suuntaan. Tuonne vasemmalle minusta katsottuna, oikealle minusta katsottuna ja sitten vielä tästä. Englanninkielinen nimi Alppinen Butterfly. Tuosta suoraan. Siellä nyt on taljapuussa kiinni. Ja tähän tehdään nyt vastaavallinen solmu. Eli pyörätetään tää kasiin. Yksi, kaksi. Ja vetään kaikki alta. Ja sitten tästä kasin keskeltä läpi. Hyvä solmu siinäkin mielessä, että tämä ei kiristy tiukkaa. Tämän saa myös auki. Sitten otetaan hakaa. Siinä on aika hyvä paketti. Ja yhteistyötä Talje ja Tunkin kanssa. Ottaa oksi vähän kiinni. Tosiaan pötkähti siihen hyvin. Seuraavaksi tämä lahomänty. Ihan silleen terveennäköinen, mutta tässä on näitä kääpiä. Tässä on 1, 2, 3. 3 kappaletta, 4. Siinä oli 5. Huomaa, että se on vähän sen tänne oikealle päin kallella. Niin laitettiin vastakkaisin suuntaan sitten taljaveto ja saadaan se tuonne koivua kohden. Thank you.
Muutenhan tää ulkokuori nyt on ihan hyvän näköinen, mutta sisusta ihan pehmeä. Ja varsinkin sitten ne kohdat, missä oli sitä kääpää. Ihan mätä. Katoppa tiellä. Oho. Tämä olisi kovalla myrskyllä, niin voin raksattaa poikki tuosta kohtaa. Ja mitä ylemmäksi männää, niin se huonommaksi se muuttuu. Männöiteestä. Siis tää kuvaa vielä. Nää on ihan uskomattoman kestäviä nää kamerat. Huhhuh. Joo. Tämä pirulainen siihen osui. Se oli just tässä kohtaa. Ei mitään.